Hello! Mä sain tämmösen idean, että mä voisin kuvata ihan tämmösen perusvlogin. Vähän mun elämää täällä Ausseissa. Mä asun tosiaan tällä hetkellä täällä Melbournessa. Varmaan kuvailen vähän jotain pätkiä tästä viikolta kautta loppuviikolta. Tänään on siis keskiviikko. Mulla on keskiviikot aina vapaapäiviä. Niin tänään oon oikeastaan tehnyt ihan vaan perusjuttuja, käynyt salilla. Tein äsken lounasta, tein tommosen smoothie bowlin tai acai bowlin. Nyt mä ajattelin, että voisin vähän opiskella. Sitten mulla on vähän uutta työpaikkaa etsinnässä, uutta asuntoa etsinnässä. Että se on kaikenlaista tämmöistä käytännön järjestelyä, mitä pitäisi hoitaa. Eli vähän konejuttuja. Ja illaksi mä meen, täällä on semmonen Queen Victoria Markets, ne on niinku keskiviikkoisin välillä ja pitää tämmösen iltamarketin. Mä en oikein tiedä marketin, onks ne marketit? On varmaan. Mä menen siis sinne tänään illaksi. No niin, mä sain nyt vähän opiskeltua, vähän ehkä kämppäasioita eteenpäin. Toivottavasti. Eli silleen tuottelias aamupäivä, tai en mä tiedä, nyt on kyllä jo iltapäivä. Mä ajattelin nyt tehdä tämmösen jonkun YouTubesta joku tämmösen joogaharjoitteen. Siis mä joskus tein aika paljon tämmösiä joogajutsuja, että mä oon kyllä tykännyt aina tehdä, mutta nyt mä en oo sen jälkeen kun mä oon muuttanut tänne Ausseihin, niin jotenkin se on jäänyt pois arjesta. Ja eilen mä tein ja siis olo oli kuin rautakangella, niin nyt mä ajattelin, että mä yritän panostaa tähän, mä yritän tehdä tosta sellaisen rutiinin, että tekisin enemmän, koska joo, haluaisin olla vähän ees notkeampi ja se tekee ihan hyvää kropallekin. Ruoka tehty ja siis niin kuin täytyy kyllä sanoa, että oikeesti toi oli ihan vaan 20 minuutin tommonen videoharjoite, mut siis tekee kyllä ihmeitä, niin kun tuntuu heti, että jotenkin ihan kun henkikin kulkisi paremmin, kun avaa vaan niin hyvin paikkaa, kun ei oo siis, en oo pitkään aikaa venytellyt, ja pitää kyllä ottaa rutiiniksi, vaikka silleen, mulla ei oo tässä todellakaan mitkään kummemmat puitteet, että ihan tässä mun koko lattiamatolla, niin mihin muutakään niin tarttuu kaikki roska, niin joutuu tekemään, mutta on se parempi kuin ei mitään. Nyt mä ajattelin vähän meikkailua ja laittautua iltaa varten. Näkyykö tästä mitään? Tämmönen outfitti valikoitui. Pinkki paita ja ihan perusfarkut. No niin, nyt on marketeilta palattu kotiin ja oli oikeesti tosi kivaa. Syötiin semmosia korealaisia popcorn-kannapaloja, sitten bubble teatä ja sitten sai semmoista sugarcane juomaa. Ja joo, sit siellä oli kaikkea tommosia jotain noita kiinalaisia leijonia, tommonen esitys. Mutta kello on nyt jo 10. Ja mulla on huomenna aamulla aikainen herätys, mulla on töitä, niin pitää tästä lähteä sitten suihkua kohti. Ja sitten nukkumaan pikapuolin. Katsotaan, kun huomenna mulla on tosiaan työpäivä, että miten vlogin kanssa käy, en välttämättä hirveästi kuvailla. Tosiaan, jos joku siellä miettii, että mitä mä oikein täällä niinku teen, mitä mä teen työkseni, niin mä oon tosiaan siis auparina. Mä asun host-perheen kanssa ja näillä on 2 lasta, niin mun työtä on oikeastaan huolehtia niistä lapsista. Eli huomenna on siis lastenhoitopäivä luvassa. Mutta
nyt sinne suihkuun päin ja nukkumaan. Hyvää perjantai-huomenta. Mä heräsin niin kuin ihan just äsken vasta. Tänään olisi suunnitelmissa mennä tommoseen eläintarhaan tai eläinpuistoon. Katsoo vähän australialaisia eläimiä noiden lasten kanssa. Ja sitten noiden lasten äitikin tulee. Mulla on siis perjantai yleensä vapaapäiviä. Mutta koska mä lopetan ihan parin viikon päästä, niin tää on vähän niinku tämmönen meidän yhteinen tekeminen. Mä sain päättää, että mitä tehdään ja jotain semmoista, mitä voi tehdä lasten kanssa, niin mä ajattelin, että no mennään katsomaan eläimiä. Joo, se on semmonen tämän päivän suunnitelma. Sitten mulla on vielä illalla töitä, eli lastenvahtihommia. Siis vaikeinta on aina päättää, että mitä tää niinku oikein laittaisi päälle, koska tänäänkin on niinku, nyt on joku 17 astetta, mutta sit kumminkin tulee joku noin 25 astetta. Niin yritä tässä nyt sitten pukeutua, mut mulla on yleensä aina kylmä, niin mä pistin tämmösen hupparin. Mut joo, nyt lähdetään! Nää kengurut täällä on niin kesyjä. Ne haluu vaan ruokaa. Ne vaan tulee. Ja tää on ihan lähellä. Nyt on kotiin palattu. Siis oli kyllä ihan superkiva päivä. Me nähtiin koaloja ja sitten paljon kaikkia erilaisia kenguruita ja noita wallabyjä. Ja joo, kaikki tämmösiä Australian eläimiä. Ja niitä sai ruokkia ja kaikkea. Oli kiva. Sitten me käytiin vielä tommosella kivalla pikku farmipihalla. Siellä oli niinku jotain farmieläimiä ja sitten semmonen kiva kahvila. Niin syötiin siellä ja lapset sai leikkiä. Mulla on tässä hetki aikaa. Ehkä joku pari tuntia ennen kuin mulla alkaa iltavuoro. Mun pitäisi ehkä kyllä vähän siivoilla täällä, koska ei kuulu mun vahvuuksiin siisteyden ylläpito. Sitten mun pitäisi etsiä töitä. Mulla on taas uusia ideoita, siis musta tuntuu, että mun vaihtuukaan suunnitelmat. Ensinnäkin, siis silloin kun mä pakkasin Ausseihin, silloin kun mä olin lähdössä tänne, mä pakkasin tosiaan sitä 6 kuukautta varten. Siis alkuperäinen suunnitelma oli olla täällä 6 kuukautta, eikä edes täällä, vaan tuolla niin kuin Länsi-Australiassa, Perthissä, ja sitten kierrellä siellä ja sitten tulla takas Suomeen joskus huhtikuussa. No, nyt on huhtikuu. enkä ajatellut vielä tulla takas. Mä oon tosiaan working holiday viisumilla. Se on vaan vuoden viisumi. Jos mä haluan toisen vuoden, mun pitää tehdä 3 kuukautta farmitöitä tai jotain muuta tämmöstä. Mikä se nyt olisi suomeksi? Regional work, remote area work, niinku tämmöisiä sellaisia syrjäisemmillä seuduilla töitä. Tällä hetkellä mulla on suunnitelmissa se toisen vuoden viisumi. Ja nyt pitäisi sitten etsiä 3 kuukaudeksi jotain farmitöitä tai sitten voi olla jotain hospatöitäkin, jos se on tosi syrjäisellä alueella. Mutta jos tää mun YouTube-harrastus tästä nyt jatkuu, niin tulen pitämään teet ajan tasalla, tulen tekemään updateja, että mihin päädyn, ollaanko vielä Ausseissa vai ei. Ja mä nyt nautin tässä mun teetä ja omenaa. Mä
tässä nyt kokkailen just itselleni illallista. Lapset meni just nukkumaan ja mulla alkaa tämmönen ihana rentoutumistulkio itseni kanssa. Ajattelin tehdä tämmösen pokeball-tyyppisen. Mulla on täällä riisiä, sit mä laitan kanaa ja sit vähän edamamepapui, seaweedia eli mikä se on? Merilevää, kurkkuu. Mut joo, voin kyllä sanoa, että siis aika harvoin on tämmösiä, että niinku saa ihan yksin olla täällä ja nauttia omasta rauhastaan. Joo, ihan kivaa välillä tälleenkin. Koska yleensä tietty tää perhe on kotona tai tämän perheen noin niinku vanhemmat. Hyvää huomenta. Mä heräsin jo 7:30 aikaan tänään, niin ajattelin tulla aamutreenille. Kello on nyt siis noin 9. Ja mä tuun just tässä tähän bussipysäkille. Tää on ihan tämmönen syksyisen kirpsakka aamu. No niin, nyt on treeniltä palattu. Mä tein tosiaan selkää. Yritin jotain kuvailla, mutta se sali oli aika täynnä, niin en hirveästi kuvannut. Mut jotain saan kuvattua. Mut joo, nyt mä alan valmistautua. Mä oon tosiaan menossa lounaalle. Mennään ehkä jotain italialaista syömään. Ei ole vielä päätetty, että mihin mennään. Katsotaan. Tämmönen päivitys tähän väliin. Kello on tosiaan jo melkein 8. Oli kiva päivä. Kävin lounaalla. Sitten käveltiin vähän. Tosta menee tän Melbournen läpi semmonen joki, niin käveltiin vähän sitä joen rantaa. Ja näin. Mä oon kyllä ollut tässä kotona jo niin pari tuntia, varmaan 3 tuntia jopa. Mut mä vaan puhuin tosi pitkän puhelun yhden kaverin kanssa. Ja sitten vaan chillailut tässä. Ja joo, nyt mä menen syömään. Me tehdään tommosia vietnamilaisia riisapaperirullia illalliseksi. Mut ajattelin kyllä eka käydä suihkussa. Oli tarkoitus mennä mun kaverin kaa tänään vielä illaksi. Oltais menty jonkin klubille bilettämään. Mutta ei sit mentykään. Ehkä ensi viikolla tai jotain. Katsotaan. Joo, ihan kiva viettää rento lauantai-ilta. On aina kyllä kiva käydäkin jossain. Huomenta! Tänään on sunnuntai ja mä ajattelin, että tänään vois kuvata vielä vikan päivän tähän vlogiin ja katsotaan sitten minkä pituinen video tästä oikein tuli. Mut joo, mä siis heräsin tossa varmaan about tunti sitten. Söin äsken aamupalaa ja nyt olisi tarkoitus vähän laittaa kuntoon itseään. Siis mä en tiedä miksi mun silmät on näin tumman näköiset. Onko se ripsari vai onko mä vaan väsynyt. Mä ajattelin tänään mennä vielä salille. Mä yleensä käyn semmoisen 4 kertaa viikossa. Mutta tänään mulla on aikaa, niin mä ajattelin, että no miksen menis sitten 5.
Tuntuu siltä, että ihan hyvin jaksais. Muita suunnitelmia mä menen tänään vähän illemmalla vielä leffaan. Mut joo, katsotaan. Siis nyt on käynyt niin surkeasti, että mun shakeri meni hukkaan. Se on palvellut mua koko tän reissun ajan. Mut nyt mä en tiedä mihin se meni. Musta tuntuu, että mä jätin sen bussiin ehkä eilen tai jotain. Mutta hätä ei ole tämän näköinen, koska mullahan on täällä siis... Mä sain randomilla mihin tämmöiseen tapahtumaan kuin Aus Fitness Expo. Eli vähän niinku Aussien fitnesskisat. Mut siis niinku... Se oli ihan eri, mitä mä oletin. Siis ensinnäkin niitä itse kisoja oli noin niinku 5% koko tapahtumasta. Ja sitten ne messut, siis ne oli aivan jäätävän kokoiset. Ja sitten siellä oli niin paljon ihmisiä, siis vaikka kuinka moneen kojuun oli jonot. Ja siis sitä ilmaisen kaman määrää, mitä sieltä tuli, siis mä sain ihan sikana. Siis mä sain niinku nimenomaan 3 shakeria, tuolla on vielä 1. Sitten mä sain ihan sikana niinku energiajuomia. Mä oon yrittänyt nyt juoda niitä vähän joka treenillä, koska mä sain varmaan niinku 10 ilmasta energiajuomaa, ellen enemmänkin. Sitten mä sain ihan sikan protsku tommosia jauhenäytteitä, että mä oon niitäkin yrittänyt juoda. Sitten mä sain tommosen kokonaisen pöntön protskujauhetta ja niinku vaikka mitä. Mut ei siinä, on tullut ihan tarpeeseen ja nyt tulee shakerikin tarpeeseen. Tai no en tiedä tarviinko 3 shakeria, mut musta tuntuu, että mä annan nää 2 ylimääräistä tällä perheellä ja sit mä voin itse nyt pitää yhden, kun oma meni hukkaan juuri sopivasti. Mulla on tämmönen punainen, kultainen, oranssi. Tuntuu, että mä otan tän punaisen käyttöön. Ja jotenkin tästä kultainenkin on ihan kiva. Mut joo, semmoset fitnesskisat oli ihan niinku mielenkiintoinen kokemus, mut oli kyllä niin eri, mitä Suomessa on ollut. Joo, siis tämmösen mahtavan pöntön sain. Mut siis täydellistä, koska mulla on kaikki protskojauheet just loppu, niin ei tarvinnut enää tilaa. Niin, joo. Tää on siis maussa marshmallow, eli vaahtokarkki. Eli maistuu luultavasti pelkältä sokerilta. Mutta joo, testataan. Pitää vielä pestä tää shakeri. Mut siis se miten mä sain tän, niin se oli muutenkin niin outoa, koska siellä oli semmosia jotain onnenpyörylöitä. Sitten mä pyöräytin sitä. Sitten se voitto tuli vähän silleen jäljessä sähköpostiin, niin mä en ollut ihan varma vielä mitä mä voitin. Sitten mä jossain kohtaa katoin, että mä olin voittanut jonkun semmosen niiden merchi-lippiksen. Sitten mä olin vaan silleen, no mennään hakemaan merchi-lippis. Mut sit kun tää tapahtuma oli jo melkein lopussa, niin ne oli jo aika paljon pakkailu siellä. Sitten se oli vaan silleen, joo sori, että ei oo enää lippiksi, mutta haluatko tämän? Sitten mä oon vaan silleen, no juu, tänne vaan. Että kyllä mä mieluummin tuon protskuja otan kuin sen lippiksen. Joo, tulee kyllä tarpeeseen. Saavun just tänne ulkoilmaan. Apua, täällä on hirveä tuuli. Siis ihanan aurinkoinen ja lämmin päivä. Kerrankin sitä syksy on täällä vähän tämmöistä arvaamatonta aikaa. Et ei oikein ikinä tiedä, että onko lämmintä. Ei. Joo, mä kävin äsken tossa kirjastossa vähän tekee me vähän taas yritin etsiä töitä. Ja nyt mä yritän nappaa bussin kotiin.
No niin, kotiin palattu. Mä tein äsken itselleni lounasta ja söin. Kello on nyt... Onks kello jo 2? Kello on jo 2. Mä oon sopinut, että mä näen yhden tyypin kanssa kello 5. Ja siis mun pitää lähteä tunnin päästä. Et niinku tää on tää ongelma, kun pitää käyttää julkisia. Niin mulla menee siis 2 tuntia kulkeutua sinne. Jos mä oon täällä vielä toisen vuoden, niin harkitsen kyllä vakavasti auton hankkimista. Ellei mä sitten mene asumaan johonkin lähemmäs keskustaa. Mä en edes vielä tiedä, että mihin mä haluan, jos mä jään tänne vuodeksi vielä, niin en tiedä vielä, että mihin haluan mennä asumaan. Menen siis tänään, syödään jotain siellä, mennään katsomaan leffaa, mennään siis semmoiseen kuin Chadstone. Se on eteläisen pallonpuoliskon isoin kauppakeskus. Mä yritän vähän freesautua, käyn suihkus ja vähän meikkaan iltaa varten tälle 2 aikaa päivällä. Ei voi mitään, kun ei oo auto. Mä tulin just kotiin ja kävin heti suihkussa vaan. Kello on jo 10, niin aika valmis menen nukkuu. Mutta oli tosi kiva ilta. Käytiin syömässä, käytiin leffassa. Mä ajattelin nyt päättää tämän vlogin tähän. Tässä nyt oli tämmönen pari päivää, milloin mä aloitin keskiviikkona. Nähdään ensi videossa. Heippa!